Nihtilän kotieläinpiha sijaitsee Kuhmoisissa, Pirkanmaalla. Nihtilän tilalla voit nauttia idyllisen vanhan maatilan tunnelmasta. Tilalla asuu monenlaisia maatilan eläimiä, kuten hevosia, poneja, minipossu, aaseja, kanoja, pupuja, vasikoita, vuohia, lampaita ja koiria. Monia eläimistä pääsee silittämään. Tilalla toimii myös kesäkahvila, josta voi ostaa makeaa ja suolaista herkkua kahvin tai virvokkeiden kera. Tilalla on tarjolla myös majoituspalvelua, ratsastusta ja yksityisiä vierailuja. Katso lisätietoja nettisivuiltamme. Kotieläinpiha ja kesäkahvila on avoinna torstaista sunnuntaihin kello 12–16. Pääsymaksu on 6 € henkilöltä ja alle 1-vuotiaat ilmaiseksi. Lämpimästi tervetuloa!